Tervetuloa. Mä oon Niko Partanen ja me vedän tässä tämmöisen lyhyen luentosarjan, missä käsitellään luento kerrallaan erilaisia suomalais-ukrainalaisten kielten kanssa tietokoneella työskentelemiseen liittyviä kysymyksiä. Nämä luennot muodostaa tällaisen pienen kokonaisuuden, jossa aloitetaan ensin ihan tällaisista hyvin perusasioista, kuten näppäimistöjen käyttämisestä, näppäimistöjen asentamisesta ja yleisistä niihin liittyvistä kysymyksistä. Sen jälkeen meillä on aiheena litterointi, jota käsitellään nyt yhden ohjelman perspektiivistä, että käydään läpi vaihe vaiheelta tällaisen äänitiedoston litterointi ELAN-ohjelmaa käyttäen. Sen jälkeen me siirrytään korpuksiin, eli käsitellään erilaisia kieliaineistoja, joita on olemassa. Sekin on nyt pieni otos siitä, mitä on nykyään saatavilla, mutta ajatuksena on, että pystyy johdattelemaan vähän semmoista aineistojen äärelle, mitä voisi hyödyntää omassa tutkimuksessaan. Ja myös se kytkeytyy aikaisempiin teemoista kautta, että jos alkaa esimerkiksi litteroimaan omia aineistojaan, niin siinähän sä luot jonkinlaista uutta kieliaineistoa, joihin sitten näitä myöhempiä menetelmiä voidaan soveltaa. Tämän jälkeen meillä on laajempi katsaus tämmöisiin erilaisissa haussa käyttäviin hakujen muotoilutapoihin, sanotaan. Puhutaan tällaisista säännöllisistä lausekkeista ja millä tavalla pystyy yrittämään muotoilla niitä omia hakuja hyvin tarkasti erilaisissa korpusympäristöissä. Ja keskitytään sellaisiin perustaitoihin ja tietoihin, jotka toivottavasti on hyödyllisiä myös pidemmän ajan jälkeen. Ja sitten aivan viimeisenä me mennään hieman kieliteknologian suuntaan, mutta siinäkin ehkä puhutaan enemmän tämmöisistä hieman karkeamman tason menetelmistä, että millä tavalla sitten voi esimerkiksi ohjelmallisesti eri rajapintojen kautta hyödyntää toista näitä kieliaineistoja ja sitten prosessoida niitä esimerkinomaisesti, käydään läpi tiettyjä tämmöisiä keissejä, että miten voisi niin kuin ottaa ne aineistot, korpuksessa saatavat tulokset ja sitten ottaa niitä omaan tutkimukseensa mukaan. Ja nämä videot on tehty Helsingin yliopiston käyttöä ajatellen. Itse olen työskennellyt kauan Helsingin yliopistossa, ja nämä on ollut tämmöisessä, nämä videot on tehty tämän Suomalais-ukrainalaislaitoksen digivalmiuksia parantavaan tarkoitukseen. Nämä videot on CC BY-lisensoituja. Niitä saa käyttää, miten haluaa omassa opetuksessaan. Kaikenlainen palaute on myös hyvin tervetullutta. Mä olen yrittänyt tässä käydä toista läpi semmoisia työtapoja, mitä mä olen itse käyttänyt omassa tutkimuksessani. Ja sitten tietysti on selvää, että aika menee eteenpäin. Ja jossain vaiheessa on myös parempia keinoja käytettävissämme. Ja tietysti myös jokaisella muodostuu siinä oman työn aikana omanlaisia käytäntöjä ja konventioita, mitkä on varmasti aivan yhtä hyviä kuin kaikilla muillakin. Mutta toivottavasti nautitte kurssista ja toivottavasti seuraaminen onnistuu.